Joo, kun multa on pyydetty välillä tätä kämpäesittelyvideoa, niin mä nyt esittelen tän tämmöiseksi tää jää, kun mä muutan Hesaan. Ja tossa on toi rumputyyny ja kapulat, ja tää on siis se paikka, missä mä yleensä aina laitan tubesta soimaan musiikkia ja sitten samaan aikaan soitan ja laulan siihen päälle. Ja sitten tossa on tää, missä tuolla mailalla voi treenata, ja sitten tässä on nämä kaksi sohvaa ja tuo säkki. Ja sitten täällä on tämmönen keittiö. Siellä on nyt tällä hetkellä kasvit hoidossa, kun ne vaatii vettä. Niin on siellä. Ja tossa on noita hanskoja, tommonen kasa. Ja sitten siinä on uusi pallo ja tuolla on sisäpelikenkiä ja luistimia ja lätkähanskoja ja nappiksia. Ja sitten täällä on tämmönen eteinen. Ja siinä on keihäät, mailat ja sitten vaatekaappi, missä on, no siinä on pikajuoksupiikkarit, sit siinä on keihäspiikkarit, voimannostovyöt ja kaikki tämmöiset. Onpa mulla sitten vielä ihan oma jääkiekkopaitakin, ja tää nyt on pakko esitellä, kun tähän mä teen paluun, kun mä muutan Helsinkiin. Elikkä Nipessä mä silloin olin, ja katsokaas mikähän se siellä selässä lukeekaan. Kappas vaan Marcello. Näin. Tänne tehdään paluu sekä sitten 1000 muuta asiaa ihan hetken päästä. Ja näytetään nyt vielä sitten. Täällä on tämmönen veskiaste suihku, missä on ihan ok. Mulle on riittänyt. Eipä se siellä Helsingin suunnallakaan paljon tätä isompi ole. Mutta näin. Oikein hyvää päivänjatkoa.